biitteosta lähdin just tyhjänä ja valmiilla pääsin lähtemään. Holotnoksi meni taas keli 21 näyttää nyt. Ja kävin tuossa luulassa, niin 27 astetta kun se kävi. Keli on yhtä raitis kuin on kuljettajakin. Täällä ei olla hätävilikot päällä, mikähän täällä on meininki. Onko täällä poliisit tehnyt jekun, kun ne katon täällä jossa ollut koko päivä. En minä kyllä nähnyt niitä, kun tulin tänne alaspäin, niin ainuttakaan poliisi ahto. No ei, Mersuhan se oli joku henkilövaunu. Nämä on vähän ihme työmaa tässä, kun saatana keppejä työntävät tuonne. Mitä on vissiin jolla aikaisemmallakin videolla ihmetellyt, että ne ei ottaa tuohon rakentaa, niin nyt ne tommosia puhelinpylyväitä vaan puurunkoja, mitä on saatana työntää latvaella tuonne suohon. Mä en näkö ne tehdä jonkun monumentin siihen vaan mikähän niillä on idea. Olisiko ne on kyllästettyjä puita ollut, että ne paaluttavat sen tavallaan. Paaluttavat, jos siihen joku meteliaita tulee väliin. En tiedä. Ei oo kotimaisemia, niin vaikka sanon. Ei ollut paljon smurfit kapalla puita. Se joulu ja uuden vuoden pyhät ja sitten nuo pakkaset kun oli, niin haukkasi vissiin melko minimiin sen kentän siitä, kun ei siinä oo älyttömiä. Oli vähän liikennejärjestelytkin muuttuneet vissiin noiden terminaalipujen takia. Piti ajaa vähän eri lailla. Lumivalleilla olivat tehneet niin liikenteen jakajia sinne. Ei siinä niin oikein väärin pystynyt edes ajaamankaan. Tai sitten minä aion, jotka ajoin noita terminaalista. Tai tuolta laivapuita, kyllä laivan tyhjennys käynnissä, niin olisiko se sekaista ollut oikeasti niin laivapuille, mutta minä aion sitten yhden toisen perään, niin menkö sen piikkiin sitten. Niin se on tuollahin muuttunut katoksen alle tuo D-piste. Sinänsä äkikseltä niin joku katteellinen saapi puheen aihe, että nyt se sillä kuljetusliikkeellä oli hommat sillä mallilla, että joutui henkilöautokatoksesta jo tankkaamaan omalla kortilla. Naureskeltiin jo silloin, mikä vuosi, koska se 2015 oli siellä. Missä me oltiin komennuksella silloin se Viron miehen kanssa, niin. Ja se Lesio-forssi ollut, kun se oli tuo Halfor Stock Terminal se oli se. Joo. Ja sinne ajettiin. Siinä piti kans tankata sinne. Silloin oli Statoil muistaakseni.
piti henkilön aina katauksesta, niin minä, että onneksi ei ole tuttu kyllä, että ei saa puheen aiheet, että nyt se tankkaa henkilön auto katauksesta jo täällä omaa puuautto. Semmoista kevyyttä kuljailuyrittäjien läppä. Taivuttaa vähän alaspäin tätä kameraa. Joten niin venkis ottavaa ouosti. Harbäckenin rastipaikka. Tohti monesti olla poliisi tässä kytiksellä, vaan nyt ei oo. Se on hyvät vessat. Vessat molemmilla puolilla tuossa. Kentällä ei kuin yksi kollega nukkumassa. Onko ne vielä taipaleen? Niin eihän se kyllä ole kelläkään kuin 6 vasta. Ne hyvissä ajoin, mitä se oli? 2. 2, mitä on 2 maassa, kun me vaihdettiin joutu vuoroa, niin tämähän mulla loppuu niinkö käsiin nämä päivä. No minkäpä sille pääsee vähän aikaisemmin kotiin. Ei nämä niin kaksista herkkua on nämä yöt valavuot. Kaksista herkkua, oi joo. Ottakaa lasetta tulemaan sinne. Junkataan ja junkataan vaan. Kyllällään ja lällällään. Metsän siimekseen on täällä ajelemassa tuolta. Varmoinen läpi ajotietolta. Tai onko tämä aura otettu nyt tuota tätä lanssia varten, niin saa ei tarvitse kiertää tuolta. Melkoisen lenkin tekee tuolta piittiöstä pääsi tulleen. Oikaisee aika lailla tästä. Katohan täällä alkaa perkele olla ihan nousua. Täällä on jäkältänyt näkyy edellinen kävi. Tääkö ne on vähän rataasta ili. En eläissään ole ajanut tätä polkkua. Kelekkareitin pohja tämä vissiin on, kun siinä oli tuossa noita nuit. Liikennemerkki löysi. Täällähän on saatana puupinot tulee vastaan. Nyt jo. Jos täällä päässä oli leimasimia, joo. Pikkutukkeja ei tuota pysty viemään kun ei ole mittaajia. Tämä katsomissi on sille lanssi. Lanssi, no ne sattuko se sinne päin? Eiköhän ne siinä. Ei oo vissiin ihan leimoja joka kohdassa tuossa. Ja kyllä mä se vissiin onnistus tuolta hyppäästä. Mä tässä tuu. No lähen nyt käsijarrupoon. On siinä tuossa sen verran leimapuita, että saapi sit rapuuri tulee tänne. Nähäpä vilikasen tuosta.
6334. Piti numero olla. Täältä taas joku sen tyylinen on. Mitä mulla pitää muuta tehdä? Pumppupiäli. Oho, meni vähän liikaa. Liikaa meni noita kiemurohtoja. Saatana. Huonosti taipuvat jalat, ettei saa kenkiä jalat. Oli kuulostanut vissi, että tälle yölle saa pitu. Ajoko ne valmiiksi tämän samolta? Tuo se kyllä kaatuu tuo kahvipute. Tämä näyttää tämän kameran nyt. No niin, nyt. Puhe-elinmatkan tuosta. Alkaa verryttelemään tuota. No. Piliikki ja saatana tuo kahvi, kun röyhtää tänne maa. Tässä aika kaakaata tai jotta kuljettaman töissä matkassa. Teetä ei oo saatana piruukka hirveän makusta. Kuinka nämä on jäykkä? Kuinka nämä on jäykkä tämä mylly? Olis saanut ajaa vähän eteenpäin näin. Olokko. Melko nahkea on liikkeeltä. Liikkuukohan tässä hytän nosto ollenkaan? Tämä se on jännä. Hyvä annosta se tuota. Kaikki muut liikkeet toimii tuota kovilla pakkeilla tuota ylhäältä vaan. Hyvä annosta se ei toimi. Onko aina lumipölyä tuossa? Pyyhkäs tämä sievästi tuossa. Käsivarrilla tuossa. Mitä onko tälle? Rockerollia kuunnella. Ei kun pitää se tuovis. Pitää se tuo vielä vaan. Lähteehän se nousemaan. Täällä on kyllä voi sanoa, että primo pino. Ei voi moittaa. A few moments later. No joo, lähdetään mä kokeilemaan siitä, jos saas. Karttuja kyytti.
Saa katsoa, pitääkö ne tulla vielä hakkeen täältä lisää, vaan mikä se on operation. Yllättäen taas tuolla koivukiintiö tuli täältä, en tuli alaspäin. Näitä on sitten, näitä voi pitää palluinakaan. Pikkusen sattui liian taakse tähän pinnoon näin. Auton kosla. No. Menk. Niin, sehän on saatana Eurojackpotti illa. Sehän tiedä, vaikka sitä on miljonääri vai miljardööri kummi se on. Mikä siellä on? En ole kahtanut edes potin suuruutta, tai mikä siellä on. Perjantai-arvonnassa niin ei ollut... Kaksi oli niitä lisänumeroa, vaan mitkä ne on ne numerot. Niin kaksi oli niitä oikein eri rivein. Ei mitään hirmufestejä pysty pitämään. Minä muistaakseni otin tiistain arvonnankin vielä siihen, niin sehän tuota... Sehän kohtapuoli on se arvonta. Onko se tiistaina vähän aikaisen? En muista, onkohan koskaan tiistain peliin osallistunut tuossa. Sehän voi olla aloittelijan tuuri, että sieltä joku miljoona paukahtaa. Ei haittaa. Ei haittaisi joku miljoona paakahtaa. Pattajalla kahto, jomtien pitsillä vaan puhelimen ruuvulta tarjota riinoita, kun valtavia miinuslukemia on. Vai lähtisikö ensimmäisenä Karibian risteilylle, kävis se uue. Mikä Icon of Seas se olisi. Tolokku laiva on YouTubessa kahtanut niitä videoita, kun saapui tuonne Miamiin se laiva. Ne oli ne kerrostalot melko onnettoman kokoisia siinä. Tai oli ne iso, korkeampia osatietoja niistä, mutta voiko niin suhteessa kahto, että kuin iso se laiva. On se vaan fysiikallakin jännä, että se pystyy tuommoinen rautamöhkälle, niin pinnalla pysyy. En ollut tuossa äkkiä selasin tehtaalla, kun taukoa piteli vartin taukoa sinne, niin näkyy joku otsikko oleva Iltalehden tulo Instagramissa, että risteilymaksuihin taas jottaa hinnan korotuksia, kun ne tulee jo niin päästökauppoihin liittyviä juttuja. Äänneyksiä enemmän. Haista paska homma.
Ja tuossa oli USA Jengi viihtyy podcastissa, oli kuitenkin Aija Linnanmaa oli siinä vieraana. Ja niistä raviristeilystä puhuu, että kun hän alkaa niitä järjestelemään tuonne, oi saatana, Ruotsiin. Oskat niin mukava, kun saisi itsekin järjestettyä tuommoja laivareissuja Tallingilta kysyä tuota laivan vuokralla. Saa olla melko varmalla puheella, ketä matkaan lähtee, kun semmoisen vuokra. Saapi varmaan 1500 ihmistä olla kyyvissä ennen kuin se kannattaa vuokrata. Tässä melkein lähtee, tässä katsoo melkein se risteilyhinta. Se oli se toukokuun viimeinen viikonloppu. Solvallahan ne tulee tuohon Tukholmaan. Raviristeily saattaa olla varmasti aika ratkiriemukas reissu. Meni vähän tämmöinen ristiin nostelemiseksi nyt tämä, kun tämä sattui tämä auto väärän kohta. No. Joo, kun joku kirjoitti siitä, oho, meidän pösöstä, että kun erikoisen näköinen se pösö on, niin on ihan paljon rakentanut sitä niin transporterista ja tämmöisistä täällä, niin tehneet paljon lava-autoja, missä on niin erillinen lava. Lavaa ja sitten noita pösöjä justiinsa, niin alumiinilavalla rakentaneet, kun se ei en tiedä nykysääntöä, mutta silloin jotain vuosia taaksepäin, kun ainakin oli sääntö, että sitä et saa niinku alvivähennyskelpoiseksi autoksi, et saa niinku ei pysty firmalla vähentämään alveja siitä. Elikkä ei pysty niinku verottamaan sitä autoa. Niin ne on kato ja samalla lailla kädit ja tuommoiset, niin ne menee semmosena. Niin ne on kato siksi rakentanut noita lavaamalleja sitten kun se pitää olla niinku ohjaamo ja kuormatila pitää olla erillinen rakenne, eli ne ei saa olla niinku tommoset pakettitransporterit ja kädi ja justiinsa tommoset niinkö pösöekspertti-bokserit ja semmoset, mitä niitä on nyt, jumperit ja kun se on jumperit, taitaa olla sitiikka koskaan. Mutta kuitenkin semmoset ymmärrätte mitä tarkoittaa, että se pitää olla niinkö irrallinen lava-aula. Niin sen saat niinkö alvin vähennyskelepoiseksi sitten. Niin siksi se on vähän erikoisen näköinen. Ei, mikä siinä on, matala kuormatila ja tai niin matala se lavaanpohja, niin siinä on helppo rattaata nostella ja mitä milloinkin tarvii siirrellä. Meillä on vielä semmonen kolme osaan taettuva mönki ja ATV-ramppi on, mistähän se tilasi sen, josta kelekkaliikkeestä se osti sen. Ihan ATV, semmoinen ramppi, niin sitä myöten on hyvä pyöritellä rattaita. Ja alumiiniramppi.
Uudenamon tuulta noita vielä. Jäävät ikävästi Uudenamon satana painaa. Levettikö se nosturikaappu asentaja ukko, kun se ei saa lähetetty. Kato, lähettävä hakemaan se anturi tähän nosturiin. Perkeleviin monta kuukautta sitä. Minä en saatana, jos ei yhdellä sanomisella ei tule asiat selväksi, niin silloin saapi ollut. Minä en niitä ala vittu joka viikko kyselemään. Noin yksinkertainen asia. Niitä tulee sitten, minkä paino siihen sattuu kuormeen. Tässä oli kyllä hyvä silloin, kun se meni rikki tuon anturin tuosta. Sen pystyi tällä tosiaan lastaamaan ihan parisan kilon tarkkuun. Se varmaan tietenkin ajanut tuo kone tähän lisää puita, vaan mistä mä sen tietää mitä sillä on. Jos se sattuu, että sille ei olekaan havuja enää tuolla. Jääpä sitten tuommoinen. Niin sanottu pinon nokkatun. Tasa alleen, niin saapi nostaa sitten ketingit. Kyllä, perkele kun he taas polane sen verran jalakojen alla tuolla. Kuka kattoo mitä se painaa, kun ei nosta kiinni. Koivuja sillä onneksi näkyy olevan tuolla. Tuossa ei kyllä aikamassa oli. No. Tää 4 tonnia. Eikä sitä meneekö paljon laittaa periksi. Eikä nämä mukaan. Eikä nämä mukaan sen painavan pialla. Saatana äkkiä tarttuu kyllä. Koivuja joo. Ajelee ratasta vähän vaakalta yli, jos
jos se sattuu mennä Överviktin puolelle. Kato, tähän lähti oksaka. NATO-ohjus. Tänälläkö sitä vissiin on kenellä? Älä, perkele, kun tarttu leuka. Vetäisi takaa sitten kettin. Kestä oikennus. Taistelujuttusta vissiin oikein puhua, kun ne on aika herkkiä puheenaiheita näissä. Jaa, nyt niinku se on nyt on, voi vittu, että vitu. No ei minä, kun minä en saatana. Ja nyt se on siellä solomussa tuon leuan ympäri, ei ikinä lähde pois. Ei ole puomissa valoja tuossa. Konne on niissä mehtäkonneen puomissa. Eikö niissä yleensä ole puomissa valoja? Mistä ne otetaan on tuossa on pitkä? Mikä? Eiku niin saatana oma työvalosta heijastaa tuonne pinnoon, että mikä? On kyllä magiaa rankkaa, saatana lastat. Olisikin 10 000 mottia tämmöstä yhdessä pinossa. 10 kilometrin ajomatkalle, mutta kyllä olisi mukava sestoa menemme. Ne on tuosta noita numeropuita tuohon kärrynkeolla, niin niitä ei tarvitse alkaa ehtimään sitten, kun ne ei tule. Kärrynkeolla on lumeet tartu. Pitää se melkoinen pöläkkä olla tai se pöläkkä ja semmoista pahimmolle märkää lunta, että se juuri nousee tuosta auton perästä. Semmonen se tarttuu sitten tuu kärryn keolla. Oho, eläpä lähde pyöri. On kyllä, pinot on viimeisen päälle kyllä.
täältä ei tarvitse tyhjää koputella ja asetella. Noi joutui, jos se ton koivukorvan pisti tonne pinnaan. Melko näppärä käyttämään. Niin no, sehän kyllä kertoo siitäkin paljon, että se tehdään metässä jo sitten valmiiksi. Tai metässähän se oikeastaan niin valmiiksi pino tehdään. Sen verran on tuota ajokoneet taustaa. Että ei se siinä purkuvaiheessa tule se pino, vaan se tulee metässä. Niin, ja se on niinku jotenkin juontaa metästä, niin sen helpompihan se on purkaa se kuorma, kun, ja siistimpi pino tulee, kun laitat ne jo kyyttiin niinku kunnolla. Ho. En ottaa tuota päältä, niin ei lähde tuota. Ei lähde sortu. Oi. Joo, tämä tekee ihan vanhaan tyyliin, että ihan kouralla koputtelee päättä saa. Joo, hyvä, että on ammattiylpeyttä joillakin. Väärälle puolen tuo loppu. Menikö? Ei mennyt ihan oikealle. Ihan oikealle puolelle. Joko aina alakas olla? Peräkärryksä, kun ne on tuon piiliin vähän. Ihan näin vuoksi vaan. Tuossa vähän kättää täyden näköä.
Tää tarviiko tämän näköinen olla? Mutta yllättävän näytteen saavi laittaa harvennuspuuta. Siitä. Minä katuun, että siinä alkaa kohtaa. Oho. Saatana, että ne on rapsakoot. Ei kestä yhtä härnätä leualla, niin heti poikki. Tuolta on yksi menossa ja mies yli reuna. Oo, rapsakkaa on. Rapsakkaa on jo, minne se tippu se yks tuo. No siihen on joku oksahanka vielä saatana tarttu. Ei kun pätkä tuota matka. No joo. Jospa se tämä ketingi nyt nousis vähän pari. No niin. Jääset nuo kettingit, ne perkele niin herkästi lähtee tota. Tai kun ne on jää se kuurossa, niin. Ei tarvi kummosesti jää pahimmolle jäädä tuohon, niin se nykäisee niinku takaisin. Uskonko minä vähän siis. Kun kerran kärryssä ei kestää olla noin paljon. Saankaan minä tältä puolen nuo ketingit nostettua. Saatana, kun se työvallo on sanu. Pakokaasu tuolla. Näyttää niin kuin letku suhuttaisi öljyä. No miksi se ei tämä etummainen kettingi tarttunut tuohon, kun otin tämmönen kertanostolla otan. No vaan ton edemmäs tota ketinkiä, kun se ei tota, että se menee tuohon. Taitosarana alle. Ei tarvi sen takia nostella tuota. Puomio. Kaikkihan huomaa, että ne on siellä nyt niinkä vapaana tuolla nuo ketingit. Joko nyt se kuuluu kahdesti kopsahtaa. Tai toisen kerran kopsahtavan tuossa. Siitä lukkoi. Ui! Siitä lukkohon joo. Sen verran uusi nosturi, että on vielä niskatuessa, on tehasmuuli paikalla. Tehas uusi kamppi. Tämä on täällä tarttumassa. Lokaasuoja. Lokaarisuoja.
On siinä kaksi kuormaa vielä. Havuloisia. Kuorma on pikkutukkia. Täällä tulee koivuja. On se nyt kuorma ainakin oli. On tämä kärrys niin notko paikassa, niin sehän tietenkin painaa joku 55 tonnia tämä kärrys. Hyi. Onnava tänne yleensä vettä. Sattuu vetämäänkin tuota. Visumpaan noita puita, niin loppuu kiristysvara, jos pannee tuohon heti äärelle. Hyi, otetaanpa tuo pätkä tuosta pois. Ei lentele tuolta. Vastaan tuli, otetaanpa tuo vielä tuo oksa tuosta, niin ei. Ei turhaan lepata peilissä tuon kuminvarsin valoa vasten. Mikä ei niin paljon ärsytä kuin saatanalla joku oksa, kun se kuminvarsin valo eessä tuossa leijaili. Hyi kaikki, yökki. Annava siitä tuota. Lastataan tuosta ja tuosta ja paljonko me kaksi kuorman nää 100 mottia siihen arvoin. Niin on paha ainakin. Paljonko täältä niin matka? 56. Eli tämä kolluutus on 21 ja 25 kun perin. Ja ajetaanpa noin. Sinnehän se lähti. Sinnehän lähti muolimaan ääri. Otetaanpa tuo kollege pois päältä. Tän ottaa vielä kengät. Samaa on kyllä kuin märkeä, eihän tuo oo. Ehdotuun pakkaslumiin kantavu pirtti. Kahvit vielä. Pumppu pois. Pikkumoteli. Pikkumotilin. Ai ai. On se vaan hyvä kahvi, perranen. Sitten kirjoitetaan, että tuota Povääk yyt.
Tää se nyt piippas. Katsotaan, sanoi lääkäri. Käynnä lediramppiko siinä on tossa konepellin päällä, kun on niin saatanan kirkas. Niin se on. Täällä on tota NRJ-puitakin. Energia, energy. Ja onkohan ne nyt ajaneet sitten? Onko nämä näitä hakkuuta sitten, kun ne ajaneet, että on perkele kuukauden tämän tien varresta ajaneet tätä eri tuota autoilijat. Vittu, no niin. Kartta on taas miten sattuu. No totta kai se justiinsa tuolla kohtaa, missä itse on, niin se pitää, ainakin nyt se alkaa. Suunnalleenkaan ees tuota tietoa, mikä tässä on niinkä etäisyys. Ripi ritisee ja ritiratin rallatus. Mä en tiedä missä ne on, onko ne tuossa pinoon kohdalla? Missähän on kääntänyt aikaisemmin, kun ne on kerran täältä päin ajannettu. Onko ne ajanut sitten koko ajan tuota tälleen lenkkiin tämän tien? Kun tämä tie on muistaakseni semmonen, että ajoo silloin sillä ekatalavena silloin korkeakoppisella mersulla, niin olisikohan ollut tämä sama tie, vaan sitten tuli aika alakupäästä kääntyi joku, nousi semmoiseen, onkohan tämä se sama paikka. Eikö ei olekaan, kun se on tuolta, lähti tuon tien varresta, joo. Ei ole sama. Täällä on hakee puuta. Sekkat keskiviikolle taas lupasi lopulle 30 pakkasta. Ainakin iltapäivällä kun kato ennen töihin lähtöön. Niin. No ei se yhden päivän, mutta kuitenkin niin, turhan kuiva. Oh, no mähän lähti viettämään. Pitääkö ne panna tuota hidastimia päälle. Tämä on melkoisesti laskeet. Joo, niin laahtus vaan nuo keliitin pystys tuota.
pitämään noita kameroita tuolla ulkona. Kyllä minä epäilen, että no niin, no sanoin minä siinä edellisellä videolla, että taattaa ottaa itseensä nuo kamerat, kun niin pitkiä aikoja kylmässä on. Se alako värkkäämään tuo toinen vanhempi kamera. Se 10-15 pitäisi, 15 rajana. Varmaan aika hyvä. Kuin tämä piru laskee täältä? On siinä näkyy käyrää tuossa melekolla. Tämmöstä jontoa. Jontoa laskua on koko ajan. Mikähän tässä menee? Eikö jaa, se on konemiehillä vissiin tuo auto alkanut polantamaan tuossa mutkassa. Tuommoiset uraat on. Mä katson melko levyvää tämän tiimon. Onko tämä vaan aurattu leviäksi? Melekolla aiossahan tuo menee kyllä pyöräkoneen jälkeen tuolle, ettei tämä vissiin. Ryhmäkuljetus. Täälläkin on energiaa puuta, minkälainen täällä on noussut. Aiheuttaako tämä jotta toimenpitteitä tätä? Panna nyt ainakin teliä vähän ilmaksi. Tänään tulee piru talopaha asiakin vastaan. Talon pahasiakin, joo, kylä tai kyläpahan näkyy olevan, kun tässä on ihan useampi talo. Tämän kohdalla se tulee tuossa läpi oikein. Mulla ei, minä olen viime yön miettinyt tätä. Eikä mulla kyllä oikeastaan ollut edes tieto, että mulla tänne pitää tulla. Mutta kuitenkin viime yön valavan tämän takia justiinsa, että minnehän tämä tulee läpi. Mikä kohta?
ei enää hyvin kaukana ole. Pannaan vaan isommaksi tuot. Se on tuolla yhdellä etäisyydellä se... Eikö jaa, ne kyllä ne stoppiristeessä ole. Tai merkki siis. Joskus ne tulee niin yllättäen saatana. Varsin kun... Se on, että tuossa niin jatkuu yli asfaltitien tuntuu. Vähän saattaa, kun joku vähänkään lunta, vitilunta, kun sitä saattaa kunnolla lunta, niin sitä hän pöllyttää vaan menemään, hoksaa, hoksaa, ja sitten sitä on valtatie yli ajaa. Tuolta tulee joku henkilöauto. Pitääkö se odotella tuolta ihan? Oliko tämä vittu joku eeppa vielä? Elää saatana oo eepparattori. Ei ollut, kun siinä oli. Peräkärry perässä. Pikkusen kierrossa kulkee tuo kärry.